Moikka kaikille, mun nimi on Ali Jahangiri, mä oon stand-up-koomikko. Ja mulle miehisyyden uudelleen määrittäminen on myöskin tarkoittanut sitä, että mä oon joutunut määrittelemään uudestaan mun komiikkaa, koska komediaa tehdään pääosin tällaisesta niin kuin omista lähtökohdista. Ja mun lähtökohdat on aika olleet aina tällaiset maskuliiniset. Ja nyt ajan myötä, kun maskuliinisuus on saamassa uudenlaista muotoa, niin mä oon joutunut myöskin miettimään komiikkaa uusiksi ja miettimään sitä, mitä miten mä asioita käsittelen. Ja olen samalla myös oppinut itsestäni uusia asioita, kuten esimerkiksi sen, että tunteiden näyttäminen itselle ja muille ei välttämättä olekaan niin huono asia kuin mitä meillä on joskus opetettu.